Latonus miljoona potkia. Mulla on hirveä kiire, mutta mitä avaimen vaan tää on. Tää on kyllä pakko kattoo. Tässä otetaan kuva! Hei, miksi sä istut siellä päällä? Ootteko te avannut tän paketin? Miksi sulla oli noin avaimet kädessä? Näit sä mitä täällä on sisällä? Vasta rehellisesti. Näin. Mik? Ei. Kenen idea se oli? Näin. Hänen ideansa. Voitko ottaa tosta noin? Ymmärrättekö te, että tää on piilokamera?